Yang buka. Täällä on, kato tämä sinunkin. Joku kärry varmaan. Tossa. Politis. Kumma kauppako jo hinta? Ei me paljon osteta kun... Nähän voi maksaa mitä tahansa nää. Niin, ei niin kivaa. Toi tärkeetä. Älä heittää. Se tämän vain tommosen. Ei tiedä hintaa, niin. Älä laita siihen, kun se on paskana. Menkää sinne, johon haluan päästä pois. Niin, en mä tiedä mitä tää taustaa voi. Sitä kysyä ensin, mutta en pysty. Mikä se hinta oli? Hä? Mikä ton hinta oli? 150, paljonko se? 150? Yes, How much? 150. 150, joo. Et sä haluu meikin poistua? Et sä tästä meikin poistua? No. How much is this? 750, but I don't think it's really. Mistä ne tietää kaikkia?
750. 24. No. Kumma kauppa ku. Niin. No tossa on ainut hinta, minkä mä oon nähnyt. Tossa. Kymppi. Siro. Ei me kauheasti täältä voida ostaa kuin. No niin, lähdetään pois. Mitä ruokaa täällä on? No. Mitä voi syödä? Ei mitään. No missä se korjuu? Mettis. Korjan tuolla. Mm. Onko tämä on 3,5? Aina kuusi. Mm. Tämä on 3,5. No todella. Monta niitä on tuolla? 3,5. 3,3. Ota niitä 3. Tarpeeksi. Joo. Missä se on se? Mä
7. No se on, nyt otetaan se ja nyt laitetaan muulle. Onnossa sataa. Tää mä otan tuolla. Yhdeksäntoista. Joo. Mä oon 200. 119. Sinä en mä 200. Thank you so much, brother. Yes. Hello, good evening. Yes.